Hyvää päivää. No niin. Jää on sulannut. Nyt meni vähän kyllä nyt meni ennustukset. Ei mennyt ihan nappiin. Ei mennyt kyllä nyt. Nyt pitää ottaa hattu kouraan ja tai miten se sanotaan. Mutta no viikon se heitä, ei se nyt kuitenkaan kuin viikon heitä. Mutta ei se, no kyllähän mä sanoisin, että ei se nyt varmaan ihan, eikä sitä nyt niin tarkkaan voi. Mutta kuitenkin kyllä, että ei se niinku heitä kuitenkaan, ei se nyt heitä kuitenkaan mitään niinku kuukautta. Paitsi viime talvi oli eri kuin, niin kuin ei se heitä paitsi, mutta siis kyllä se nyt kuitenkin aika tarkkaan menee aina. Viikon niin kuin varmaan normaali, semmonen edes jotenkuten normaali talvi. Siinä on jo vene laskettu vesille. Sukellusvene. Joo, täällä alkaa jo tarkenee.